Putkikierteeltä Teemu, terve! Tänään meillä on esittelyssä Reed PE-Peel 6 ja PE-Peel 12 muoviputken kuoria. PE-Peel 6 käyttöalue on 48 millistä 200 milliin ja PE-Peel 12 käyttöalue on 168 millistä 325 milliin. Kuoria asennus aloitetaan putken päähän asentamalla laakerit lähtöpintaan eli putken päähän. Sen jälkeen laitetaan panta paikoilleen. Kiristetään niin kauan, että työkalu on tukevasti putken pinnassa. Sopiva kireys on se, että kuoria pystyy liikuttamaan. Terä on jousikuormitteinen. Se vaan käännetään alas, jonka jälkeen lähdetään pyörittämään myötäpäivään kuoria. Pantamallin kuoria etuna on se, että se voidaan asentaa myös tarvittaessa keskelle putkilinjaa. Ainut mitä vaaditaan, niin riittävästi tilaa ympärille. Mutta voidaan esimerkiksi ottaa haara helposti putken keskeltä.